Energin aamupojat. Arkisin 6–10. Parhaat palat podcasteissa päivittäin. www.nrj.fi. Mullahan on tämmöisiä espoolaiskytköksiä. No niin, kun sä oot espoolainen. Mä olen espoolainen, mun vanhemmat on espoolaisia ja mun broidi on espoolainen hyvin vahvasti. Ja mähän on aikaisemminkin sanonut siitä, että kuinka niinku mun vanhemmat on tämmöisiä espoolaisuuden perikuvia. Löytyy Audi ja löytyy fondue-pannut ja löytyy sisäturkit ja ulkoturkit ja kaikkea. Toi sisäturkki on hämmentävä. Niin. Sisäturkki on paras. Käydään oopperassa. Et sellaista peruskeskiluokkaista espoolaiselämää. Eikö se ollut suihkulähde vielä takapihalla? Ei, jos se on tulos. Niin. Niin, joka tapauksessa Lääkäreitä. Niin, lääkäreitä. Mä olin lauantaina mun broidin kanssa syömässä. Menin heille kotiin syömään, koska mä en ole pitkään aikaa nähnyt mun veli. Oli tosi kiva jutella pitkästä aikaa. Ja hän on myös lääkäri. Ja Oliko siinä sitten semmoinen perusteellinen lääkärin tarkastus, perusterveystarkastus ennen, kun pääsit heidän ruokapöytäänsä? Ei ollut. Syötiin siinä kyllä naudan ulkofilettä, että sisäfilettä ei ollut tarjolla. Mutta ehkä sitten paremmille vieraille. Oli chèvreä päällä, erittäin hyvä, mutta mä kävin sitten samalla katsomassa vähän siinä heidän lasivitriinänsä, että mitä kaikkea. Kun siinä aina ilmestyy uusia juttuja joka kerta, kun siellä käy. Ihanaa lasivitriini. Siellä on muun muassa Alessin pastakone. Ei siitä sen enempää, mutta tiedättekö mitä mä löysin sieltä heidän lasivitriinistä? Tää on aika espoolaista. No. Okei, siellä on etanapannu. Etanapannuhan on tämmönen aika espoolainen juttu. No se on aika espoolainen juttu. Joo. En ole kyllä itse asiassa tiedä ketään kuka omistaisi etanapannuun. Ravintolassahan näitä tietysti Mut hei, haloo. Siellä on 2 etanapannua. Siellä on arki-etanapannu ja juhla-etanapannu. Mitä helvettiä? 2 etanapannua. Siis arki-etanapannu. Arki-etanapannu. Oikeesti, kenellä Suomessa on arki-etanapannu ja juhla-etanapannu? Sun espoolaisella lääkäribroidilla. Oikeesti, kuka syö arkena yleensäkään etanoita? En tiedä, siis voi hyvä. Tää on niinku liikaa. Tää on liikaa mun ymmärrykselle. Arki-etanapannu. Ja he eivät ymmärtäneet lainkaan sitä, että mitä? Tämähän on kyllähän nyt arkena etanoita. Voi hyvä päivä. Niin ne ilmeisesti sitten on ahkerassa käytössä ne etanapannut Kyllä, kumpainenkin. no sehän tässä on huvittavaa, että kyllä on. Siellä. Mäkin oon saanut vanhemmilta fondue-pannun lahjaksi, mutta mä en oo sen tässä käyttänyt sitä vielä kertaakaan. Mutta onko sun vanhemmaksi niinku arkifondue ja pyhäfondue? No viimeksi kun oltiin, niin siellä kuule suklaafondueita dippailtiin, että Mutta mä haluan tietää, että mitä eroa sillä arki-etanapannulla oli verrattuna pyhä-etanapannulla. Niin, Olis ne erinäköisiä? No oli, se oli ehkä vähän arkisenomman näköinen se arki-etanapannu. Joo, no mut siis tämmöstä tää on meidän perhe.